katsokaa, olemme serverillä nimeltä Wildcraft. Ja no niin, ei se mitään muuta olekaan, että tähän IP:n voi laittaa tänne, mutta katsokaa, serverin owneri on paikalla. Pitäisi kysyä häntä, että haluaisiko hän tulla videoon, mutta en mä tiedä, sillä ei se ole tältä serveriltä bännistä. Toivottavasti Vilden katsoo tämän videon. Tai jos oikeasti sanotaan, niin Jonna katsoo tämän videon, niin se olisi ihan mahtavaa. Ja ei se mitään, että IP on mc.wilden.com. Siinä on teidän IP, jos haluatte tulla pelaamaan tätä, mutta no niin, Wilden on tämän servern owneri, että toivottavasti tykkäätte tästä videosta. Katsotaan, että haluaako hän videoni. Jos tulee, näemme teidät ihan kohta. Ei owneria saatu paikalle. Hän on taas vissiin herra Paski. Vaikka kuuletaan herra B. Mutta tässä on Sara, joka on muuten ihan skini. Että terve. Katsotaan vähän häntä. No on kyllä kiva tosi hetki, mutta no, kuitenkin. Tässä on Sarani ja täällä on no, tässä on Sarani. Ja no, näytin jo IP:n, elikkä mc.wilden.com. Ja niin, se on tuossa noin nyt toi IP. Elikkä tulkaa tänne serverille pelaamaan kaikki suomalaiset, ketkä katsoitte tämän videon. Ja muistakaa tilata kanavani, muistakaa tykätä. Ja mennään nyt tähän näin Saranin kanssa. Näin. Ja nähdään joskus. Bye bye!